Remo täällä ja vuorossa on varmastikin hirmuinen bounty, kun vastassa on kemppane. Ehkä olette kuulleet joskus aikaisemmin, mutta se voi olla hyvin mahdollista juuri siitä johtuen, että jätkä on siellä 38 kokonaisleaderboardilla yli 100 liigamestaruutta. Sitten vielä liigamestarit laittaa järjestykseen, niin näistä, kun mullahan nyt on liikaa kavereita PSNllä, niin ei näy kaikkia kuitenkaan tässä, mutta niistä, jotka näkyy, niin ylivoimaisesti eniten liigamestaruuksia. Yli 1000 peliä. Ja arvioitu ykkösdivarin voittoprosentti on 89, eli pääsee sillä lukemalla tämän sarjan top kolmoseen. Ja niitä kahta muuta vastaan olen kyllä hävinnyt. Itse asiassa top neloseen, mutta sen kyllä voitin sitten, mutta näin lähtökohtaisesti tästä on tulossa ihan teurastus, ja boostijengi, katsotaan riittääkö se yhtään mihinkään, kun tämä äijä lähtee tämmöiselle joukkueelle, joka mä katson ekaa kertaa, josta löytyy... Voi jumalauta, siis tämä on kyllä... Mutta muuten tämmöstä jätkää täällä. Aloittajat on aika hyviä, paitsi nelosessa Mikke on 7-9. Mutta muuten on hyvät aloittajat. Sitten täällä on The Cheat Code. No se on kyllä jo vanha. Ei Bishop enää tässä ole niin ylivoimainen, mutta on se hyvä vielä. Ja sitten aika lailla tämmöiset kätisyydet on kyllä kunnossa tässä, kun tätä pakistoa katsoo. Täällä on paljon sekoituksia nopeudesta. Kyllä. Ja no, pääosin nopeudesta, paitsi joku Weberi sitten tuolla pakistossa, mutta pakistossa on nyt vähän enemmän keskimääräinen pituus täällä nähtävästi. Paitsi tämä Barry täällä, koska tuo nää ylivoimakentälliset silloin itse asiassa, kyllä, tää on ihan jatkuvuuden periaatetta noudattaen näyttää ainakin alustavasti. Ja katsotaan, meneepä, toivottavasti menee rankkareille viidenteen. Kylläpäs siellä nyt kestää, se varmaan laittelee jotain boosteja sinne. Ja näin, lukot kaikkinen päivinen siellä, sillä olisi mikki käytössä. Mäpäs kysyn tästä. Joo, kyllä mä siitä pakkomikittelystä nyt vähän luovuin tässä sarjan aikana, joten mentäis vaan. Mä nyt en tiedä, vois huvikseen katsoa sen Bishopin statsit, että jos ne on ihan brutaalit. Mutta mäkään en tiedä siitä, että taktisestihan se olisi aina järkevää silloin tällöin, jos on tosi voittava pelaaja, niin pistää se maalivahti aina vähäksi aikaa myyntiin. Niin kuin ylihinnalla, että sieltä häviää ne statsit sieltä, koska sehän on nykyään ainoa tapa selvittää vastustajan tasoa se, että katsoo sen maalivahdin statsit ja näin ollen, kuten tässä on 32, että en tiedä kuinka tuore Bishopi on, mutta varmaan itse pistäisin tossa kohtaa ja jossain jokseenkin myyntiin pikkasen. Ja mulla on hienot 20, eikö hetki, nyt mulla on kyllä väärä joukkue, oho. No niin, nyt on koko erot backiin. Tuo lähtee suoraan, jotenka tässä ollaan sitten. Sitten personal stampkos Kane. Katsotaan, tuliko sidonnaisena tämä. Oi. Tieskö sitä vai ei? Oi, ja 1-0 puoli minuuttia pelattu. Mitä tää on? No, voinpa sanoa, että kävinpä taas kerran johdossa. 89% äijää vastaan. Kävinpä kerran johdossa. Se tulee vasta hyökkäykseen. Se kattelee sitä paikkaa siellä. Oi. Boostitiimi ottaa. Ja nyt se kyllä jää ihan vapaaksi siihen kohta, se paikka sinne maalin kulmalle, mutta miten siitä ei tullut vielä, okei. Mä nyt tiedän, että tää kattelee näköjään noita paikkoja ihan. Ja eipä mennyt vielä, ai, ei saa päästää tulemaan, no niin, se taas saa koko ajan katkoja. Koko ajan saa katkoja, hirviä paine on siellä koko ajan, mutta Masonille ei nyt mene edes PM tällä hetkellä. Ja se karvaa liian kovalla tehokkuudella tällä hetkellä kiekkoa, ja mä olen siinä edessä yhä jotenkin vielä toistaiseksi. Sieltä tulee sitten Nijuskin. Ei pääse tulemaan laidasta läpi, mulla on tällä hetkellä yhä se tasan yksi laukaus kohti maalia. Mä koitan sinitellä täällä. Ei mahdu mitään, se paikka aukesi sinne. Niin kauan sitä riemua kesti. Kun nyt mä pääsen tulee sieltä läpi. Eikä saa Myers tuosta sisään! Herranen aika sentään Myersi. Näin tulee taas vastahyökkäys, käyttää paljon noita L2-poimintoja sieltä. Tuleeko siitä jäähy? Ei kai, siitä tulee jäähy, siitä tulee botti jäähy. Eikä, siähän. Oi, ja taas nyt kyllä pomppii mulle johtomaali sieltä. Se ei pystynyt karvaa mulla sieltä kiekkoa pois, koska mulla nyt oli tämmönen 99 kiekkohallinta jätkä siellä, mutta kuitenkin.
Ja sen jälkeen, kun se ei saanut sitä kiekkoa karvattua, niin sitten se vähän niinku sijoittui väärin siinä ihan täysin ja pääsi käymään näin. Mutta nyt noita syöttöjä ei kyllä halua nähdä. Ensimmäisen erän jälkeen 2-1 johto. Alivoima tosin jatkuu vielä. Mutta tämähän oli yllättävän hyvää peliä. Vain lievästi sille hyökkäysalue aika. Taklaukset 6-1. Siinä tulee olemaan varmaan taas tämän pelin juoni. Eihän näitä huippueja vastaan, niin... Niin se tulee taklauksessa aina semmoiset jyräykset, että huhhuh. Sieltä tulee Barkovin kanssa. Oi, Mason. Ei näin! Miksi mä olen näin paska tässä pelissä? Kun voi vain käydä näin, jotenkaan on niin. Nyt menee moti. Nyt ei pysty tähän. Nyt mä en pysty tähän. Se tekee heti seuraavasta vedosta maalin. Kattokaa vaikka. Maali. Nyt on kyllä tunnetta siitä, että pomppii. Mikä tuo bisoppi on? Mä jäädyin ihan täysin tossa läpiajossa. Tää meni vielä niinku hetki sitten hyvin tää peli. Mitä täällä tapahtuu? Tää on ihan katastrofi tällä hetkellä. Kyllä. Vielä osuin. Mut en osunut tossa. Siis tää on ihan täyttä pyöritystä tällä hetkellä. Nyt on pakko saada kiekko pois, koska se on johtomaali muuten. Eikä mene tuostakaan. Mitä ihmettä tuo Scheifele oikein teki tuolla? Nonni, ei saanut Ristolainen karvattua kiekkoa pois ja sieltä tulee PM. Mm-hmm. Näin toisen erän loppupuolella. Nyt yksi asia, mitä tässä nyt toivoisi, olisi se, että tää ei pääsisi repeämään. Aha, jäähy. Tosta noin tolleen hienosti. Se oli muuten toinen botti jäähy. Sanoin vain, se oli tämmöinen sivuhuomautus. Epäoleellinen asia tietysti pelin kuvaan miettien. Jahas. Tilanne näyttää aika mahdottomalta. Hyökkäisellä aika oli tyyliin 4-1 toisessa erässä. Saipahan jopa yhden taklauksen siinä. Hyviä paikkoja oli se tasan yksi mulla toisessa erässä. Hei, nyt pääsen ylivoimalle. Kappas vain. Eikä ollut edes pottijää. Oukkelis dokkelis. Jotenka tässä tilanteessa sitten ollaan. Ai. Kyllä kerta kaikkiaan. Mitä ihmettä? Oho. Siinä oli kyllä ammattikalastusta. Oi, ja tasoitus sieltä karmaisevan käsittämättömällä kuviolla. Mä en tiedä, miten mä oikein juonin ton, ja taas ollaan peräti tasoissa. Toivottavasti tää repee lopussa, niin ihan sama vaikka, jos vaikka parilla maalilla häviäisi, niin vois todeta, että ei nyt sentään revenny. Ihan kun mä olisin tuolla maaisilla osunut tohon, mutta ei kai sitten vaan. Ja sieltä se pääsee heti johtoon, sillä että mä jyräsin mun oman maalivahdin tilanteessa. Piip piip, repeämisvaara. Repeämisvaara. Mikä ihme! Pakko ottaa jäähy. Lörtsy Vantaimer, kyllä. Ja siitä sitten... Kalastus. Olipa hieno kuvio kerta kaikkiaan, mutta siitä ei vielä tullut maalia. Tuo oli huonosti pelattua tilannetta. Jäin 9 minuuttia arvon aikaa jäljelle ja minä saan jostain kumman syystä highlightin, josta minä en tiedä, että miksi. Mutta siitä, että en mukaan ole tehnyt paikoista. No olihan siinä muutama kyllä. Fyysistä peliä taas nähty tänään. Ja tästähän miesruuhkan keskeltä lopulta kiekko päätyi hänelle, joka ei tehnyt vielä maalia. Mutta kyllä se ratkaisumaali on sieltä kohta kyllä tuloillaan. Ja siitä tulee minulle jäähy. Nyt ei voi kyllä muuta tehdä kuin ottaa aikalisen tässä. Koska miksipä se ei? All right. Ja näin lopulta näitä paikkoja on kelailut tässä sen verran, että ratkaisu tulee. Onko tässä mitään enää tehtävissä? Eipä mene tuosta. Miksipä se olisikaan mennyt? Hieno blokki siinä botilta. Näin viimeisiä hetkiä tässä kohta hiljattain ja siellä olisi nyt makoisa kahden maalin tappio.
Ja vielä tulee yksi kavennus tähän loppuun 5-4. Jahas, tämäpäs oli odottamatonta. Mutta sanoisin, että tämä on ollut paras bounty-matsi aikoihin, koska se magneettia vastaan käyty pelihän oli vaager, jotenka voisin sanoa näin. Tässä on odotettavissa vaikka yksi maali toiseen päähän vielä. Ja sieltä tulee vielä yksi, koska pakko mulla oli johonkin se heittää se kiekko siitä. Ilman omia hölmöilyjähän tämähän olisi saattanut olla tasan sitten. Jotenka näin ollen varmasti olen hyvin pettynyt omaan suoritukseni niiltä osin, mutta kun on intensiivinen peli, niin virheitä sattuu. Mutta kyllähän totta kai laukaukset vei selvästi hyökkäysalajan, vei selvästi voitti syöttöprosentin, oli parempi ylivoimalla, jotenka totta kai ansaittu voitto siinä kohtaa. Mutta tässä on sitten voittopalkinto, myyjä Finnish Flash, 820 tonnia ostanut hinnalla pronssisopimus siitä, niin bounty-palkkio. Metsästi sen palkkion boosti tiimiltä ihan ansaitusti sitten, jotenka tässä oli tämän videon tarina. Loppas.